Joo, Pleikkukissa tuli tänään hoitoon, koska se oli tippunut 4. kerroksesta viime viikolla. Ja silloin oli mennyt myöskin reisiluu poikki ja se oli korjattu muualla sitten se murtuma. Ja silloin oli lisäksi huomattu, että Pleikulla on murtunut yläkulmahammas, jossa oli ihan selkeästi sellainen murtuma, että se ydin oli paljastunut. Äsken tehtiin se toimenpide, kissa nukutettiin, poistettiin se yläkulmahammas ja sitten myöskin huomasin, että siinä alakulmahampaassa oli ihan sellainen pinnallinen murtuma, joka ei vaatinut mitään poistoa. Kaikki meni ihan hyvin ja Pleikkukissa lähtee kohta kotiin ja jatkaa kipulääkitystään kotona. Rantsu on siis 6 kuukautta vanha saksanpaimen koira ja hän on ontunut heinäkuusta alkaen vasenta etujalkaa. Omistaja on itsekin eläinlääkäri, mutta hän oli kuitenkin käyttänyt koiraa ortopedilla tutkittavana. Ja se on silloin heinäkuussa tutkittu, tehty ontumatutkimus ja otettu röntgenkuvat etupäästä. Ja on todettu tämmöiset panosteiittimuutokset, että voisi sanoa vähän niin kuin kasvukipuja suomeksi sanottuna. Eli nyt tänään sitten tehtiin omistajan toivomuksesta tämmöinen kyynärnivelten tietokonetomografiatutkimus, mikä on sitten ihan todella paljon tarkempi. No laite on tietenkin tosi kova juttu ja sillä saadaan ihan hirveän paljon enemmän tietoa kuin tavallisella röntgenillä. Eli esimerkiksi kun meille tulee paljon traumapotilaita, niin niillä voi olla useita murtumia ja voi olla sisäisiä verenvuotoja tai keuhkovaurioita, että on ilmarintaa tai muuta. Niin esimerkiksi tämmöisissä tapauksissa tuo tietokonetomografia on ihan älyttömän hyvä. Suomessa niitä on ihan muutamassa paikassa vaan. No, koira oli täällä sairaalassa ehkä tunnin vaan, että se kuvaus kestää vain muutamia sekunteja. Rantsu heräsi oikein hyvin ja lähti omin jaloin kotiin omistajan kanssa. Joo, nälkä ois. Hyvä! Hyvä Ragnar! Hienosti, onks pahaa? Vähän rasvaista, on vähän kaivaa. Tää on pahaa. Sairaan hyvää. Potilas oli Ragnar lunnikoira, joka tuli vastaanotolle voimakkaiden suolisto-oireiden takia. Sillä oli paljon oksentelua ja ripulointia ja otettiin siitä tämä tulehdusarvo CRP-näyte. Koiran nimi oli Brady ja se oli Bullmastiff ja se tuli oikean takajalan ontuman takia. Eli mä lähdin tutkimaan sitä oikeata takajalkaa, että missä nivelessä sillä on kipu. Sillä oli ollut tassussa turvotusta aikaisemmin, mutta lähdettiin kuitenkin koko jalkaa niin kuin tutkimaan ja niitä niveliä käymään läpi ja myös ihan sitten niin kuin koko rankaa. Eli seuraavaksi sillä oli ollut eturauhasvaivoja. Sitten niin puhuttiin sitten niin kuin ihan kastraatioleikkauksesta. Omistaja ei niin kuin ole miettinyt sitä kastraatioleikkausta, vaan sitten niin kuin puhuttiin tämmöisestä toisesta vaihtoehdosta, eli tämmöinen niin kuin kemiallinen kastraatio. Eli se tarkoittaa sitä, että laitetaan tämmöinen implantti ihon alle. Jos mä laitan sen jonnekin, se pitää laittaa niinku periaatteessa tänne näin, että se olisi niinku periaatteessa lähellä niinku aluetta, niin se tulee johonkin tuohon noin. Niin vielä yksi kerta. Sillä tavalla niinku saa sitten ne eturauhasvaivat kautta sitten niinku testosteronitasot alaspäin. Ollaan tultu päivystykseen itse asiassa sen takia, että pari päivää sitten niin huomattiin tosi ihan normaalilla ulkolenkillä, että virtsassa on verta. Koira on ollut vähän allapäin ja nyt on sitten pari kertaa tässä niin parin päivän aikaa pissinyt sisälle ja halutaan vaan tulla tarkistaa, että onko jotain virtsatietulehdusta tai virtsakiviä ongelmia. Kaffe oli tosiaan tämmöinen nuorehko englannin bulldog-narttu, joka tuli verivirtsaisuuden takia meille tänne päivystykseen. Ja englannin bulldogeilla jonkun verran on virtsakiviä, mitkä voi aiheuttaa tämmöistä verivirtsaisuutta. Ja virtsatietulehdus tietysti narttukoirilla on ehkä yleisin syy, mikä aiheuttaa äkillistä virtsan verisyyttä. Joten me tutkittiin Kaffe. Ensin tietenkin tehtiin perusteellinen yleistutkimus, jossa ei löytynyt mitään niin kuin normaalista poikkeavaa, joka selittäisi nämä oireet. Ja sitten tehtiin ultraäänitutkimus, missä voidaan todeta, jos siellä virtsakiviä rakossa on. Ja otettiin myös sitten steriilisti
pissanäyte siitä rakosta vatsan peitteiden läpi ultraääniohjauksessa. Kafe pääsi kotiin ja Kafe jää nyt odottamaan tämän bakteeriviljelyn tulosta, mikä siitä virtsasta ollaan lähetetty ulkopuoliseen labraan. Joo. Tiedätkö sä, kuinka paljon se sai syötyä siitä lyijykynästä sitten, tai siitä paketista? Eli ehkä vaikein tehtävä täällä on se, että kun ihmiset soittaa ja sitten arvioida se hätätapaus. Että meidän pitää tosi tarkkaan kysellä, että mikä se tilanne on. No niin, hei vaan eläinlääkäri Niina, mutta terve. Mä tulin tähän vähän väliäkkiä kurkkaamaan, niin saadaan hoito aloitettua. Eli lenkillä on, kerrotteko vähän lyhyesti vielä mulle, että mitä on tapahtunut? Eli Sulo on tämmönen vanhempi herra, monirutuinen koira, joka on metsälenkillä satuttanut tassunsa. Ei ole nähty, että olisi tapahtunut mitään onnettomuutta, mutta 1-2 on ruvennut voimakkaasti ontumaan jalkaa eikä ole halunnut kävellä. Vähän vaan tunnustelen tätä jalkaa näin muuten, että anteeksi nyt kauheasti. Ja jos tosiaan mitään sellaista traumataustaa ei ole, että hän olisi kolhassut mihinkään tai tipahtanut mistään. Tämä murtuma voi aiheuttaa myös siis voimakkaan turvotuksen ja tosi voimakkaan kivun siihen. Esitietojen perusteella ja yleistutkimuksen perusteella on syytä epäillä, että saattaa olla kyynpurema kyseessä. Ja kun karvoja leikattiin, niin siellä on sellainen mustelmainen alue ja semmoinen ihan niin kuin puremakohta, mikä voisi kyynpuremalta näyttää. Joten Sulo on nyt tässä sairaalassa sitten, tai jäämässä tähän sairaalaosastolle saamaan nestehoitoa ja kipulääkitystä ja arvioidaan sitten ton vastamyrkyn tarve myöhemmin, kun se on vähän aikaa ollut tässä hoidossa, että onko sille tarvetta. Tämmöistä peruskiirettä. Ihan hyvin ollaan saatu paljon potilaita hoidettua. Ja ainakin nyt noin 2 jää sisälle, että on varmasti yölläkin tekemistä. No, Ragnar on piristynyt nestehoidon ansiosta tosi paljon ja pidetään sitä pari tuntia tässä tarkkailussa vielä ja nesteytyksessä ja sitten mä luulen, että se pääsee kotiin. Eli Sulo-koira oli metsässä ja se oli yhtäkkiä alkanut ontumaan. Ja se tuli meille päivystykseen ja meillä oli vahva epäilys siitä, että kyy oli sitä sitten pistänyt. Eli sitten monen tunnin nestehoidon jälkeen Sulo kotiutettiin meiltä sitten aamuyöstä.